Aga oled sa mõne eestikeelse laulu ka karjala keelde pannud? On. Mulla on yksi eestinkielinen laulu Rannakolhoossis. Oho, sa oot tont! Oled ikka valinud ka hea laulu. Minun vene ei poole linnun luus, kuoripuut on taivutettu tammipuus. Matsot ei olla kaslas asuttu, libopurje, naisen perhet nie kasvai. Tervist! Meie hõimlased on taas kord valmis uuteks seiklusteks. Eelmises saates küpsetasime kalakukkot ja ehedat karjala pirukat. No nii, nüüd läheb see kõik ahju umbes 10 minutit, 10 hetke peale ja ongi karjala pirukad valmis. Ning nägime, kuidas elati ajaloolises Karjala talus. Loomulikult tuldi suurest uksest hobusega sisse ja sõideti kõmm siia teisele korrusele. Tänases saates õpime karjala keelt, saame selgeks rahvaviisi kandlel ning külastame paika, mis defineerib nii karjalaste kui soomlaste hinge. Siit tulevad ka need metsasoomlased, siin on alepõllundus. Järjekordset päeva põhjanaabrite juures alustamegi sellega, et proovime selgeks saada mõne eluterve karjalakeelse väljendi. Meie õpetaja Hannu Lappalainen selgitab kõigepealt karjala keele ajalugu. Nagu eelmistes saadetes oleme rääkinud, eksisteerib 3 või 4 erinevat karjala keelt. Karjala ala asub nii Soome kui ka Venemaa territooriumil. Karjalan kielen puhujia oli noin 50 000 heti silloin 40-luvulla. Ja tällä hetkellä Suomessa ei tilastoida karjalan kielisiä. Arvellaan, että heitä olisi noin 20 000 vielä, jotka jollakin tavalla osaavat sitä kieltä. 10 000 henkilöä pystyy sitä sillä kommunikoimaan ja noin 5 000 käyttää sitä päivittäin. Venemaalla on täyesti raske se kaase, että ei täpseltä ei tiedä, kuinka paljon on se väestön laskenta toimii niin, että se ihminen itse rääkkii, että kasta on karjalankielinen vai ei. Ja se on nyt situaation on natukesellinen, että ihmisillä on hirm rääkkitä, että mä olen karjalankielinen. Että nämä rääkkivät, että mä olen venäkielinen. Ja se on nyt väga kiiresti on tullut aleval see. Mul on üks palve, äkki sa õpetaksid meile mõned tüüpilised karjalakeelsed sõnad. Et me Kaidoriga läheme tagasi Eestisse, et me saaksime teistele ka võib-olla mõne sõna õpetada. Kuivo elad. Kuivo elad. Kuivo elad. Kuidas elad? No se on, joo. Kuivo elad. Ja kui voi rääkkiä, että kai on entisellä. Kai on entisellä. Entisellä, niin kuin varemmin. Aha. Entisellään. Yksi naljakkas lause on, kun minä rääkin, että rengin persies on loukko. Rengien persees on loukku. Rengien persees on loukko. Rengi tarkoittaa ämpäri. Yeah. Persie tarkoittaa pohja tai peppu. Ja loukko on aukko. No, vähemalt siis üks asi on nüüd selge. Rengien ämpärin pohjas on auk. Rengien persees on loukku. Ei persees, persies. Persies. Onko sinulla abikaasa? On. No, sinä voit nyt sanoa sitten, että
Minun akku on Ylen hajukas. Minun akku on Ylen hajukas. Minun Ylen. akku on Ylen hajukas. Mitä se tarkoittaa? Minun abikaasa on hyvin älykäs. Hajukas, väga tark. Älykäs, jaa. Ülitark. Jaa. Seda me õpime, Jaak, selle õpime selgeks. Lähme koju ja räägime kõigile. Ja siis lubab naine meid jälle... Komandeeringusse. Jah. Minun akku on Ülen hajukas. Õnnelikuks eluks vajalikud fraasid selged, võisime karjala keele õppes minna edasi järgmisele tasemele. Ja selleks on muidugi karjala keeles laulmine. Kuna Hannu on ka ise mitmeid laule tõlkinud karjala keelde, ei teki meil õppematerjalidest puudust. Aga oled sa mõne eestikeelse laulu ka karjala keelde pannud? On. Mulla on yksi eestinkielinen laulu Rannakolhoosis. Oho, sa tont! Oled ikka valinud ka hea laulu. On. Minun vene ei ole linnun luus, kuoripuut on taivutettu tammipuus. Matsat ei olla kassas asuttu, libopurje, naisen peret vie kasvai. Eluterve huumor on inimesi ennegi rasketest olukordadest päästnud ja päästmist vajab ka karjala keel. Kuigi keelerääkijad, kirjandus ja laulud on karjalastel jätkuvalt olemas, tasub Hannu sõnul tunda siiski muret, et kõik see ka püsima jääks ning areneks. Me Suomessa nyt praegu lootamme, että se karjalan kieli ei sure ära. Meillähän karjalan kieltä ei tällä hetkellä opeteta tai ei ole mahdollista opiskella peruskoulussa eikä lukioissa. Vaan ainoastaan Itä-Suomen yliopistossa on karjalan kielen opetusta ja sehän on vähän hassua, että perusteita et voi lukea, mutta sitten yliopistotasolla. No se yliopiston opetushan on sitten kuitenkin alkeita ensin. Kas sa usud, et karjala keelel on tulevik? Kyllä, usun kyllä. Et se on Ylen ilus ja suomalaisille se on natukke naljakkas. Samoin kuin eesti. Meidän korva on naljakkas. Karjalan kieli ja eesti kieli ka. Häijon somaan on ylespidoikas, sanoi kun mä kalastua maltaen. Suurempi on hyödy minun karjas vai kuin sun hoikis, troskoissa kambalois. Väike tiir tasub teha ka selles paigas, kus meie keeletund toimub. See on nimelt Parpeinvaara Runo külä. Otsetõlkes Parpeinvaara luuleküla. Siin on koos nii ajalooline vabaõhumuuseum kui ka Karjala muusika ja rahvaluule. Tätä on rakennettu vuodesta 1964 asti ja ensimmäisenä tänne rakennettiin runopirtti tuolla. Ja sitten tätä on pikkuhiljaa, tänne on tuotu rakennuksia muualta, kuten nämäkin vanhat hirsirakennukset on sitten 1800-luvulla rakennettuja ja ne on tuotu sitten ympäri Ilomantsia tänne museokohteiksi. Ja tässä oli innokkaat kyläläiset ilomantsilaiset, jotka halusivat vaalia karjalaista kulttuuria. Oltiin hyvin ylpeitä runolaulukulttuurista, joka täällä on elänyt tosi kauan ja edelleenkin elää jonkinlaisessa nykymuodossaan sekä kanteleen soitosta, karjalaista rakennusperinteistä, sitten ruuasta, käsitöistä, niin haluttiin, että on joku paikka, jonne turistit voi tulla sitten tutustumaan karjalaisen kulttuuriin. Tämä on Mateli Kuivalattaren lauluaitta. Mateli Kuivalatar oli paikallinen runonlaulaja, joka lauloi tuonne Kantelettareen. Eli se on Kalevalan sisareepos, jos Kalevala on teille tuttu, varmasti on tuttu. Niin Elias Lönnroth, joka laittoi Kalevala yhteen, niin tapasi Matelin ja oli todella vaikuttunut sitten hänen lauluistaan silloin 1835 ja suuri osa niistä Matelin lauluista päätyi Kantelettareen ja on myöskin Matelin käsi alla.
laulik Madelil oli väga raske elu, tal oli 11 last, kellest 5 suri, lisaks pidi ta matma noorelt ka oma mehe ja võib arvata, et see hing, mis tal oli omajagu haige ja on öeldud seda, et laulmine oli omamoodi eneseteraapia või enesehoid, nii et selle asemel, et haarata Xanaxit, mida neil loomulikult ei olnud, laulsid nad haavad kinni ja hinge lahti. Tällainen rakennusperinnö, tämä on hyvin tyypillinen hirsisalvokset ja rakennettu kiviperustuksen päälle, korkea kynnys ja tosi matala oviaukko. Nämä on tuotu Hattuvaarasta. Aha. Hattuvaarasta, eli myöskin täältä Ilomantsi-Hattuvaarasta, niin ihan samalla perinteellä rakennettua 1800-luvulla tosiaan ja ollaan saatu ne tänne. Nämä on niinku kesäaittoja. Niitä on tarkoitettu ihan kesäkäyttöön, että niitä on käytetty joko vilja-aittoina, voi olla niinku varastoja tai sitten niissä on nukuttu kesäaikaa, että niissä on voinut olla sängyt. Oli siinä vähän semmoista romantiikkaa myös. Niin, kyllä se saattaisi olla näin. Joo. Oliko pojat luusimassa ympäri maa? Voi olla, että siellä on käyty koputtelemassa. Oletko sisällä? Anna äänimerkki. Runalaulikud olid tihtipeale ka ravitsejad ja näiteks just sellises hoones pandi haigetele või hädalistele kuppe ja kuppude panemine on ikka selline traditsiooniline tegevus, aga siin paigas olid kupud, millega siis neid pandi, olid tehtud lehmasarvedest ja siin kahel fotol ongi siis näha, kuidas neid kuppe pannakse. Kui tärkeä se on karjalaiselle kulttuurille tämä paikka? No, aika monet minusta tuntuu, että tulee nyt tänne sitten, kun ei päästä tuonne rajan toiselle puolelle, niin monet tykkää tulla tänne muistelemaan, että monilla on sitten vanhemmat tai suvussa evakkoja, isovanhemmat, niin sitten tämä on semmoinen hyvä paikka, missä tulla muistelemaan ja kuunnella myös sitä musiikkia, kuunnella jotakin lauluja, mitkä on ollut tärkeitä ja keskustella niistä asioista. Ja että kyllä on kuullut monelta, että tuntuu niin kuin tärkeää, että on tällainen paikka. Katja, astume sisse. Kiitos. Tüüpilisse Karjala elamusse. Kui ma sisse astun, ma näen kõigepealt ikooni, aga see, kuidas asjad on siin korraldatud, see ei ole juhuslik. Miks need nii on? No tässä ensin kun tultiin sisään, niin karjalaistalossa on nähtävissä 3 tärkeää nurkkaa. Ja ensimmäinen tärkeä nurkka oli Uksitsuppu, mutta talon tärkein nurkka oli Jumaltsuppu eli Pyhätsuppu, eli se missä oli ikoni. Eli sinne tehtiin ristinmerkki aina kun tultiin sisälle ja ennen sitä pestiin kädet. Tässä käsastiassa oli vettä ja sitten kädet kuivattiin käspaikkaan. Ja tässä oli sitten 3. tärkeä nurkka eli Pätsitsuppu. Pätsitsuppu sitten eli tyypillisesti emännän paikka, jossa hän on puuhastellut ja tehnyt ruokaa. Ja sitten se karjalaisen tuva uunihan oli tosi iso. Tämä ei nyt sinänsä kuvasta ihan oikeaa uuninkokkoa, koska tämä on museorakennus, että tämä ei tehty asumista varten, niin ei tarvinnut olla niin iso uuni. Mutta karjalaisen mitan mukaan niin se uuni piti olla niin iso, että sinne mahtui 7 miestä makkaamaan päälle. Sitten tässä oli tämmöinen puinen kolpitsa, sanottiin kolpitsaksi, niin sit siinä oli sitten monesti se vanhemman naisen paikka, se sai nukkua siinä lämpimässä. Ja sieltä pääsi alakertaan. Siinä oli luukku, joka nyt on laittu kiinni, että siellä sitten aikoinaan säilyttiin juureksia ja muita. Tuolla paistettiin piirakoita ja vatruskaita silloin 60-70-luvulla ja sitten tuottiin niitä ylös tähän tuppaan. Kaikki on katalaa nähnyt, koitellut kova osanen. Kaikki on katalaa nähnyt, koitellut kova osanen. Vaan ei oo korppi kokenut, vaan ei oo korppi kokenut, vaan ei oo
kui on miski, mis minu jaoks kuidagi defineerib selle Karjala rahva kõla, siis see on kindlasti kandlekõla. Aga nüüd ma olen segaduses. Neid kandleid siin mu ees on 4 ja ma pean paluma Katjalt, et ta teeks väikese tutvustuse, et mis on mis. Joo, no tässä on tämmöinen standardi 5-kielinen kantele. Eli nämä on, voidaan ajatella, että nämä on ehkä semmoisia niin kuin alkuperäisiä kanteleita. Eli alun perin kanteleet koverrettiin yhdestä puusta. No tässä nyt on metallikielet. Aikoinaan niissä olisi ollut vaskikielet ja sitten nämä olisi puusta nämä tapit. Selge pilt. Nii, aga milline siis, mis järgmine on? Miks see on, tundub, et on samasugune, aga tegelikult ei ole? Joo, tämä on sitten moderni 5-kielinen ja tämä on nyt Koistisen kanteleen tekemä, eli tämä on tunnetuin soitinrakentaja Suomessa, tämä Koistinen. Ja sitten näitä saa eri värisenä ja kokoisena ja myöskin sähköstettynä. Ja sitten täällä on tämä duurimolli vaihtaja. Näitä 5-kielisiä siis soitetaan monesti ala-asteella koulussa, riippuen opettajasta ihan ympäri Suomea. Niin noilla harjoitellaan edelleenkin, mutta tämä on sitten tämmöinen standardi konserttikantele, eli koneistokantele. Eli täällä on puolisävelaskeleet vaihtajat C, D, E, F, G, A, H. Eli täältä saa ylennettyä kaikki C:t ja tuosta alennettua. Ja sama sitten D:lle. Ja sitten täällä voi tietenkin... Oh, it sounds psychedelic already. Joo. Tämä on siis vanha kannel, joka on löytynyt tuolta Ryökkylästä Ilomantsista. Tämä tuotiin mulle viime kesänä ja tämä oli ihan rikki. Täällä oli reikä ja nämä sivut oli hajoamassa ja tästä ei kuulunut mitään ääniä. No sitten tämä kunnostettiin mulle tuon Koistisen kanteleen toimesta ja nyt me olen tekemässä tällä taiteilijaresidenssiä. Sävellän tuon Ryökkylän runokylän runoja ja tutkin sitä perinnettä. Mutta niin perinteisesti tosiaan näissä vanhemmissa kanteleissa ei ole ollut tätä sammutuslautaa. Kui sügav kandle traditsioon teil on ja kui palju on mängijaid? En tiedä paljonko soittajia on. Ammattisoittajia ei ole niin paljon, joitakin satoja, mutta musiikkiopistoissa opiskelee aika paljon lapsia, konservatorioissa voi oppia kannelta soittaa. Että kyllä minusta se on niin kuin noususuhdanteinen, että kyllä ehkä tämä Koistinen on tehnyt sille aika hyvää työtä, että niistä on tehty tämmöisiä houkuttelevia erinäköisiä. Niitä saa sähköisesti, erilaiset musiikkigenret käyttää myöskin kannelta heidän musiikissaan. Että se sähköistäminen on tehnyt tosi paljon. Ja sitten esimerkiksi Iida Elina on suomalainen sellainen kuuluisuus, joka soittaa popmusiikkia kanteleelle ja hänelle on laittu rumpu, noi mikit tänne sivulle, että hän samalla rummuttaa ja soittaa, niin sitten se on niinku kyllä vienyt sitä kannel-tietoutta hyvin kansankeskuuteen taas. Katja julgustusel võtsin isegi kandle kätte. Viiekeelsel pillil esimeste viiside omandamine ei pidavatki nii väga keeruline olema, aga saame näha. Lapsille opetellaan mustikka, mansikka ja lakkasoinnut. Ja voidaan opetella se mansikkasointu, eli otat sen silleen kätteen, sen kantelee, että se on tässä mukavasti. Se voi laittaa joko vatsan päälle tai sitten tuohon noin. Ja semmoinen rento asento, ranteet rentona. Ja sitten ota pupun korvat vasempaan kätteen. Sitten laitet tänne, peitetään tuo toinen ja 4. kieli ja ihan rennosti. Ja siinä sulla on mansikkasointu, eli D-molli. Ja tälleen voi jo säästää esimerkiksi tuota melodiaa, mitä sinä äsken soittelit. Oikein hyvä. Jaa. Ja nii umbes 2 tundi järjest ja oledki soome-ugri sürreaalsuses väljas. Järgmise peatuse teeme Koli rahvuspargis.
Siinne järvede ja kaljude rohke loodus on tuntuim Soome rahvusmaastik, mida peavad omaks nii soomlased kui ka karjalased. Lisaks loodusele kaitstakse kolis kultuurmaastikke ja hoitakse au sees vanu tööviise, nagu alepõllundus. Kolimaastikud on inspireerinud Soome kirjanikke, heliloojaid ja kunstnikke. See on igas mõttes püha paik. Kun te tuutte ensimmäistä kertaa tänne Kolille uusiin maisemiin, uusille maa-alueille, niin paikallinen vanha tapa on tervehtiä paikallisia maanhaltijoita. Ja mä oon löytänyt tuolta vanhoista arkistoista tämmöisen lorun. Terve maalle, terve maanhaltijalle, tervennä tahtoisin minäkin olla. Eli nyt kun me tämä lausutaan paikan haltijoille, he tietävät, että me tullaan rauhallisin mielin ja kunnioitamme sekä vanhoja henkiä että kaikkea luontoa ympärillämme. Tervist maalle, tervist maahaltijalle, terve tahan minäkin olla. Me oleme istet võtnud mäe otsas, mis on enam kui tähtis Soome rahvuse jaoks. See on Ukko Koli, on selle tipu nimi ja Katri on valmis andma väikese ülevaate, et miks see paik nii oluline on ja kus se kõik se lugu algab. Kansallisromantiikan ajalla, eli silloin kun 1800-luvun lopussa, 1900-luvun alussa, kun Euroopan kansat etsivät itseään, monet suomalaiset taiteilijat tuli tänne etsimään karjalaisuutta, jonka uskottiin olevan aitoa suomalaisuutta. Ja tältä alueelta on kerätty paljon runoja meidän Kalevalaa varten. Ja täällä on käyty maalaamassa ja saamassa innoitusta taiteeseen. Eero Järnefelt on ollut ehkä kuuluisin taiteilija, joka täällä kävi. Ja hänen taideteoksensa levisi ympäri Eurooppaa, ympäri maailmaa, ympäri Suomea. Ja Juhani Ahon kirjoitukset paikallisiin lehtiin. Kas vastab tõele, et Johann Sibelius on üle selle järve teisel kaldal pidanud oma mesinädalaid ja ühtlasi saanud siit kõvasti inspiratsiooni ja kirjutanud olulist muusikat? Ja Sibelius on ollut järven toisella puolella viettämässä honeymooniaan, eli häitensä jälkeistä aikaa. Ja katsellut sieltä tänne vaaroja päin ja sitten 1900-luvun puolella käynyt täällä ensimmäistä kertaa itse. Ja kerrotaan, että joku hänen sinfonioistaan olisi saanut vahvan innoituksensa täältä. Ja Finlandia on aivan super tärkeä sävellys suomalaisille. Oleme siin Pielisjärve veerel, mis on selline 100 kilomeetri pikkune järv, aga ta on omamoodi selliseks piirijooneks. Aga mida ta täpselt lahutab? Jah, et tegelikult on nii, et me oleme siiski praegu Ida-Soomes, aga Soome tegelikult jagunebki Ida- ja Lääne-Soomeks, mitte Põhja- ja Lõuna-Soome. Ja see, mis on Ida-Soome, see on see, et siit tulevad ka need metsasoomlased, siin on alepõllundus. Nii et alepõllundus on siin veel kuni 20. sajandi alguseni. Aga Ida-Soome tähendab ka piruka kultuuri, Karjala pirukad, kalakukkosed ja tähendab ka pehme ja kõva leiva piiri. Et siin on pehme leib ja sealpool on kõva leib, siin on või, siin on õigeusk ja Lääne-Soomes siis, eks ole, luteriusk. Nii et tegemist on siis sellise piirialaga, kus siis elavad siis savalased ja karjalased. Katri on toonud meid nüüd sellisele väikesele platoole ja tõenäoliselt on see koht, kus on siis peetud omal ajal kärajaid. Ehk siin olid koos erinevate hõimude
juhid. Sanotaan, että täällä on ringissä ollut kaikille heimopäälliköille oma istuinkivi. Ja täällä näkyykin paljon kiviä, mutta aikojen saatossa kristinusko on vierittänyt niitä pois sijoiltaan ja sitten toisen tarinan mukaan myöskin niitä on vieritetty juhannustanssien vuoksi pois sijoiltaan. Eli sen takia tässä nyt ei ehkä ihan niin ole selvää kehää enää nähtävissä. Võib-olla võib tunduda ootamatusena, et me oleme ju tegelikult ikkagi suht kaugel lõunas. Et tegelikult need kohanimed, mis siin igal pool on, räägivad meile ka hoopis mingit muud juttu. Et mitte ainult Karjala ja Savo juttu, aga nad räägivad meile saami juttu. Et need kohanimed, mis on siia jäänud saamidest, neid me võimegi siis täna nagu lugeda. No näiteks Lieksa. Et need näitavad siis seda, et kunagi ammu asustasid neid alasi saami hõimud. Koli on ollut nyt ainakin 3, jos ei useampanakin vuotena Suomen 3. vierailuin kansallispuisto. Täällä käy paljon taiteilijoita edelleenkin tutkimassa maisemia ja valoa ja hakemassa innoitusta. Ja tuossa luontokeskus Ukossa pyörii metsään, luontoon liittyviä näyttelyjä ympäri vuoden. Eli tämä on edelleenkin hyvin vahvasti paitsi koko kansan, myöskin taiteilijoiden ja kulttuuri-ihmisten innoituspaikka. Oma soome-ugrilaste rännakutel sattume ikka ja jälle paikadesse, mis poevad sügavale hinge ning kuhu tahaks ikka ja jälle tagasi minna. Koli rahvuspark on kindlasti üks nendest, sest avastamist jätkub siin kauaks. Ja kõike seda saadavad maalilised loodusvaated. Järgmises meie hõimlaste saates jõuame Soome-Vene piirilähistele, kus on veel näha talvesõjast maha jäetud maastikku. Punaarmee asus sealt teisel pool kallast ja siit edasi enam siis venelased ei tulnud. Oma esivanemate mail teeb meile tiiru tuntud kirjanik Miga Keränen. Aga see on minu vanaisa ehitatud maja oma kättega. Kahjuks ma ei ole seda geeni saanud edasi. Samuti saame osa põhjanaabrite jaanipeost. Kohtume jälle nädala pärast. Seniks kõike paremat!